Jausa. Iisa. Jausa! Se on 3. kausi ykkösjakso. Samat tutut studiot. Eri tyypitkö? Tyypit on samat. Eli tervetuloa mukaan, eli Völjyyn. Jostain syystä podcastin 3. kaudelle. Jihu. Jos se ei ole rikki, niin sitä ei kannata korjata. Näin olen kuullut sanottavan, että ollaan pidetty konsepti täysin samaan. Jutellaan tietystä aiheesta tietyllä tavalla ja lopetetaan sitä johonkin. Studiossa meillä on minä, Paavo. Hyvää päivää, aamua, huomenta. Sitten täällä on myös Arttu. Moi, minä olen siis Arttu. Ja sitten täällä on Loru. Hyvää yötä. No niin, nyt on kaikki päivän ja vuoden ajat käyty läpi. Hyvää kesätalvea. Niin Juhannus. ennen kuin mennään sen pitemmälle, niin laitaks meille intron pyörimään? Yeah. Hommahan menee niin, että tämän ääni-audiotallenteen tekeminen on meille semmoinen terapiamuoto. Niin ihan vaan, että homma pysyisi mukava iloisena, niin me aina aluksi kerrotaan, että mikä meitä ottaa päähän. Ihan vaan, että sitten me voidaan mennä paremmalla fiiliksellä siihen meidän aiheeseen, kun kyllähän ihmistä sille niin aina joku kyrsii. Niin sitä on hyvä puhua ensin, koska muuten se voi heijastua sinne keskusteluun. Sitten jos keskustelu heijastuu semmoinen kyrsiminen, niin sehän on semmoinen, niin kuin, sehän on politiikkaa sitten. Niin me ei olla poliittinen podcast, vaan me ollaan viihteellinen podcast. Niin kerro, Loru, mikä sinua ottaa päähän? Siis niin paljon asioita voisi sanoa ja niin moni asia on ottanut päähän, mutta mua ketuttaa se, jos ihmiset vahingossa taivuttaa toistensa nimiä väärin. Niin kuin esimerkiksi pitäisi sanoa, että mennään Joonaksen luo, niin sitten sanotaan, että mennään Joonaan luo. Oh my. Tai sitten, että jos lehdissä ihmiset vahingossa taivuttaa jonkun nimen väärin, niin kuin tässä vastikään yhtä mun tuntemaa ihmistä haastateltiin ja sen sukunimi oli taivutettu jokaisessa lauseessa väärin. Ja sitten se vaan niin kuin ketutti vaan niin kuin suunnattoman paljon. Että miten voi nimen taivuttaa väärin, mutta ehkä se on ihan luonnollista. Se johtunee tästä Suomen vaikeasta kieliopista. Se on harvinaisen totta. Siis mulla oli vastaava ketuutus kirjoitettuna puhelimen muistiin ylös, että sitten kun aloitetaan nauhoittamaan, niin tästä pitää puhua. Okei. Niin mä otan sen, siis tää ei ole mun virallinen tämän päivän ketuutus, mutta mä nyt otan tämän pois listalta. Ota vaan. Koska mua on ärsyttänyt tässä männäviikkoina semmonen homma, kun kielen ammattilaiset, eli artistit, eli laulajat, eli tämän nykymaailman runonlausujat, ei osaa taivuttaa sanoja. Ja katson nyt teitä, nykyräppärit. Niin kuin on biisien sanoja, missä sanotaan, että on kiireellinen mies, en kerkeä vastaamaan. Miten se sitten pitäisi olla kiireinen? Asia on kiireellinen, ihminen on kiireinen. Eikö toisinpäin? Mutta kuitenkin. Niin, siis niinku perheellinen mies. Niin, perheinen mies. Mutta toikin on myös toi vastata vastaamaan, eikö tämäkin Niin, no ole? siis siinäkin on, mutta tää nyt, siis mä en tiedä, tää on varmaan se, että mä oon tullut vanhaksi, koska mua ärsyttää tämmöiset asiat. Ja siis kieli kehittyy ja minusta nyt tämä vastata vastaamaan itse asiassa on samanarvoinen suomen kielessä. Joo, mutta silti mies ei ole kiireellinen. Mies on kuitenkin kiireinen. No mutta jos on paljon töitä, niin. Tapauskohtaista. Tai jos se mies on kauppatavaraa. Jep. No tämä. Ja sitten muistan, ei ollut samaa, mutta vastaava nykyräppäri oli haastattelussa, missä se kertoi toimittajalle, miten tämä biisi oli syntynyt. Ja se oli semmoinen kollabobiisi. Niin ennen kuin biisi oli valmis, niin en mä ollut kuullut ton ja ton versettä. Ton ja ton. Niin, että siinä oli ihmisiä, jotka fiittas Niin. ja se ei ollut kuullut niitä. Niin silloin hän ei ole kuullut sen toisen artistin verseä.
koska niin kuin meni päin persettä se taivutus siinä. Okei, eli susta on tullut, niin kuin mitä vanhemmaksi sä tuut, sitä enemmän pilkkua sä viilaat. Niin siis tavallaan niin kuin, mua huolestuttaa tämä piirre itsessäni, miten paljon se ottaa päähän. Oot sä erehtynyt vielä laittaa jonnekin kommenttikenttään? Niin Joo, voitko laittaa? Älä laita. En ole laittanut ihan oman pään sisäiseen kommenttikenttään. Miten te voitte olla näin tyhmiä? Ehkä paras näin. Niin. Yeah. Ne on siis niinku, enemmän näitä ikinä niinku, mihinkään niinku, kertos ainakaan semmoisen, mikä niinku, nauhalle menee tai mitään. Eikä. Monen ihmisen korville. Niin, sillä Ainakin ihan... kahden. Niin, Ainakin kahden. vaan meillä vakiokuuntelijat, Joo, 2 joo. kappaletta edelleen tietää. Moi äiti. Niin. Matti ja Teppo olisin sanonut. Kumpi niistä on mun äiti? Okei, Arttu, mikä sua No mutta sä ketuttaa? oot Turusta, niin ei sitä tiedä, kato kukaan siellä ketääkin mitään. Totta. Nää on näitä. Joo. Mikä mulla ketuttaa? Joo. No olin taannoin tämmöisessä vempeleessä, joka taivaalla kulkee pitkästä aikaa. Ja Ai siis tämmöisessä ilmadösässä. just hirveä pitkulainen dösä. Ja siinä edessäni istui espanjalainen kaksikko. Ja mä olin silleen, mä tykkään espanjan kielestä aika paljon itse. Vähän olen koittanut joskus opiskellakin, mutta niin mä voisin koittaa sanaa kuunnella näitä. Mutta okei, en osaa espanjaa sen verran, että olisin ymmärtänyt, mistä ne puhuu, mutta sen verran ymmärsin, että kun se toinen tyyppi näistä tykkäsi vastata kesken sen toisen tyypin puheen, että Eli siis suomalainen vastine, joo, kyllä, joo, kyllä. joo. Mutta se tuli se tosi hyvin se S läpi siinä koko tunnin lennon aikana. Onko tämä kone hajoamassa? Ei, se on vaan tämä epsanialainen tässä. Alkoiko kypsyttää? Joo, mutta onneksi laitoin kuulokkeet korville ja kuvittelin, että se on vain puurokattila. Mutta se oli just sillä taajuudella, tiedätkö, mikä vähän silleen. Joo, että se tulee niinku läpi, vaikka siellä on muita ääntä, niin se joo. tietty suhina ja terävä S tulee läpi. Eli vähän niin kuin vesikidutus oli minusta. Okei. Semmoinen audiomuoto vesikidutuksesta. Kyllä. Si. Kyllä. Okei. Puavon poikka. No, joo. Tää on vähän hankala, mutta kyllä tää on ottanut päähän. No, Kun muutti pois Rovaniemeltä. virhe. No ei, kyllä se on ollut ihan ok juttu. Se ei vielä ketuta itsessään, mutta siis tää on ennen kuin maailmassa ja tuossa Venäjän naapurivaltiossa ja sitten siellä Ukrainassa ja siellä niin kuin tapahtui mitä tapahtui. Ja tapahtuu edelleen, mutta niin siis ennen kuin sähkön hinta nousi pilviin, niin tämä oli minun suurin ketutus, joka aina välillä muistutti itseään. Koska niin kun asut Rovaniemellä, niin oot pakotettu ottamaan Rovakairan sähkön siirtoyhtiöksesi, ja se ei ole kovin halpa. Niin kuin tiedän, että muualla Suomessa on aika paljon halvempia juttuja se sähkön siirto. Et silloin oli aina silleen, että kun se sähkö maksaa niin X määrä euroa, niin se voit aina kertoa 1,5, niin se on se sähkön siirtohinta. Niin sitten kun muutti sieltä pois, niin sitten siirryin tämmöisen kuin Tunturi-Lapin sähkön piiriin. Niin A, se vasta kallis onkin. Joo. Ja B, kun oot ollut niiden asiakkaana jonkun aikaa, niin sieltä tulee niinku painettu lehti. Niillä on niinku oma paikallislehti sillä sähköyhtiöllä. Niin haistakaa perse. Te olette niinku tosi kallis ja minä en halua, että niinku sillä voitolla, minkä te minun rahoilla teette, niin te vittu painatte jotakin lehteä. Niinku siirtäkää vaan sitä sähköä ja olkaa pikkusen halvempia. Niin ihan oikeasti. Teillä on se bisnesmalli, niin pysykää siinä, että te rakennatte kaapeleita maan alle toivottavasti, ettekä vaan niinku puusta puuhun. Mutta ei, kun meillä on täällä tämmöinen toimitus, me tehdään kato juttuja täällä, me haastatellaan ihmisiä, sitten me printataan niitä ja jaellaan kato tuonne ihmisten koteihin. Mutta ajattele työllistymisen kannalta, että siellä joku graafikko, joka luultavasti, toivottavasti asuu täällä Tunturilevyn piirissä, jolla ei varmaan ihan mahdottoman paljon ole täällä sellaista niinku työtä, niin se saa 2 kertaa vuodessa täällä sen
taittotyön, jossa sä saat taittaa lehden ja sille maksetaan siitä toivottavasti palkkaa. Vai tuleeko se useamman kerran kuin Tämä oli mun arvaus. 2 Mä vuodessa? en vielä tiedä frekvenssiä. Mutta turhan milloin se tihiää. No siis on tullut kerran, että turhan tiheä kyllä. No niin. No mä veikkaan edelleen 2 tai 4. No siis A. Lehden sisältö ei puhutellut millään tavalla. No, mutta Siellä on paljon haastatteluja, jossa kaikki sanoo, että no jos tuo sähkö olisi vähän halvempaa, niin kyllähän se olisi. Niin kukaan ei sano, että sähkön siirron pitäisi olla halvempaa. Että mä veikkaan, että A. Tutkivaa journalismia ei tehdä tässä julkaisussa. No mutta mä puhuinkin puhtaasti graafikon. Kyllä, mä ymmärrän, että sulla on tämmöinen oma puoli tässä. Oma lehmäojassa. Joo. Niin, mutta niin otti vähän päähän. Pikkusen nakersi. Ja tämmöisestä älyttömyydestä kuin sähkönsiirtoyhtiön tai sähköverkkoyhtiön oma julkaisema lehti siirrymme vähän älykkäämpään aiheeseen. Joka on Älykkyys. aivan, make sense. Wow. Aha, tekee senssiä. Mutta se, että onko tämä aihe älykäs, niin siitä mä en ole ihan vakuuttunut. Siis on se tavallaan mielenkiintoinen, kun älykkyyttähän on niin monenlaista. Tai Se sitten on ei ollenkaan. Mutta jos ynnää meidän kaikkien älykkyysosamäärät yhteen, niin me ollaan aika fiksu kolmikko. Jos me oltaisiin yksi tyyppi. Jos me oltaisiin yksi tyyppi, niin. Ootteko te ikinä käynyt missään semmoisessa mensan testijutuissa? Niin tiedättekö te teidän älykkyysosamääränne? Mä tiedän 16-vuotiaan minän älykkyysosamäärän. Okei, onko se enemmän vai vähemmän kuin sun nykyinen? En tiedä. Mä tein ehkä pari vuotta sitten kumpparin kanssa. Okei, oliko se tyhmä kuin saapas? Ei, kyllä hän sai sanoa sen mulle, Okei. koska oli 1 pisteen parempi hänellä tulos. Mutta Okei. niin sain kriittisen pisteen. Pyrkkylä. Joo, Okei, mikä sun älykkyysosamäärä on? ei semmoista voi sanoa ääneen. Miksei? Tulee poliisi muuten sitten. Ei tuu. Vie kaikki minun pisteet. Vie älykkyyden. No, oli se älykkyyden. mukaamassa tämän testin mukaan. Siis mä vähän epäilen sitä testiä. No mä en luota noin niinku yhtään. Mä en ole edes ikinä joo. tehnyt. Tai saatan olla jotakin semmoista nettijuttua, niinku, mikä niinku on varmaan yhtä luotettavaa kuin sähkönsiirtoyhtiö, joka painottaa omaa lehteä. Joo. Siis siinä testissä lopputulos oli, että, tai siinä ei ollut ääkkösiä, niin se oli joku älykkyysosamäärsi. Mutta eihän se mensakaan kai. No joo. Aika persialainen lausunto oli kyllä mun tossa. Mutta siis mun pääsitkö mensan jäseneksi on mun kysymys. mikä on pisteraja? No se on 130. Joo, mä en päässyt sinne. Mä olin sanonut, että sillä hajonnalla, että sinne mensaan pääsee vaan ne, ketkä on niinku se 2% niinku niitä älymykseisimpiä. Onko siinä joku normaali jakauma? No, se jakauma oli just silleen, että se yleensä on, että jos sä oot yli 130, niin sit sä oot mensan jäsen. Tai Joo. siis kelpaahat mensan No en jäseneksi. kelpaisi välttämättä sinne. Joo, en mäkään. Mutta mä en luota tähän testiin, se ei katsonut muita ulkoisia tekijöitä. Joo, semmoinen ulkoinen älykkyys, Joo. niin se on tärkeää. Mutta siis mä muistan, koska meillä tehtiin siis, sekä ei ollut se virallinen, mutta se oli niinku se sama kuin mensan testi, niin ei yläasteella, kun siis lukiossa psykologian tunnilla, kun käsiteltiin älykkyyttä, se älykkyystesti, ja mä muistan, että mä olin siis meidän luokan fiksuin. Oh my god, se tuntui niin hyvälle. Ja sitten jälkikäteen mä tajusin, että tää on täyttä kusetusta, koska se mittaa vaan sitä yhtä osaa. Niin, että sä olit niin älykäs, että sä niinku olit koko luokan älykkäin ja älysit, että se on kusetusta. Joo, mutta se oli vasta vähän sen jälkeen, koska mä olin okei. kuitenkin aika nuori silloin, kun tämä tehtiin. Ja mä olin, Niin, oh my god, totta kun mä oon fiksuin. Kyllähän se niinku puhuttelee. Niin, ja sitten oikeasti niinku, se ei ollut mitenkään niinku korkea, tai siis se oli niinku, silloin 111, ja niinku, kukaan muu meidän luokalla ei saanut sitä, ja se ei ole, se on ihan normaali. Se 100 taitaa olla joku average. Niin, mutta siis kuitenkin, että se ei ollut mikään sellainen, että 145. Mutta mitä, onko se totta, mä oon tämmöisessä uskomuksessa, että se lähtökohtaisesti on niinku matemaattista. Joo, Joo. se oli tosi matemaattista. Joo. Tai siis silleen, että niinku siinä oli
niin kuin esim. Jotain niin kuin kuvioita, joita piti niin kuin miettiä, että mihin ne jatkuu, kun tässä on, että nyt se on ollut tähän asti tällaista, niin miten se jatkuu tästä ja jotain Musta sellaisia. tuntuu, että välillä ne on vähän semmoisia haista sinä paska, ei tässä ole mitään järkeä. Joo, Ja sitten jos siihen jumittaa 4 vuodeksi, niin sitten on vaan tyhjyym. niin. Että sit vaan pitäisi olla ja jatkaa eteenpäin. Jap. Okei, Joo. siinä otetaan aikakin. Joo, mun muistaakseni. Okei, no Tai siinä on silleen, että siinä on se tietty aika tehdä sitä, jonka aikana tekee vaan. No niin paljon kuin kerkeä. pitäisikö meidän ottaa semmoinen Battle of the Minds? Siis ei todellakaan, se ei ole se arvosta. Siis musta tuntuu, että tämän jakson jälkeen me voidaan kysyä kuulijoilta. Kyllä mä olin vähän kuulijoille niin tätä heittämässä, että kuka haluaa tietää, kuka meistä tietää, koska tietäjät tietää. Faktahan on se luultavasti, että kukaan meistä ei tiedä, mutta jos me tehtäisiin tällainen niin kuin älymatemaattis logi, niin mä veikkaan kyllä, että te olisitte paljon vahvemmilla kuin minä. Koska mulla se niin kuin matemaattinen äly on vaan niin kuin laskenut tässä lukion jälkeen. Okei. Siis ei minä tiedä. Niin kuin minä olen minun puolison kanssa käynyt väittelyä tästä. Niin, että kumpi teistä on älykkäämpi. Siis ei niinkään vakavasti, mutta kyllä mä olen ihan pölmistynyt siitä, että hän luulee, että hän on minua viisaampi. Siis aivan hirvittävää. Eli selvästi teillä kummallakin on teidän parisuhteessa tällainen pieni vendetta suuntaan tai toiseen tästä älykkyydestä. Siis kyllä, siis tämähän on ehkä vaarallisin ajatus, mikä sulla voi olla päässä. No. Niin kuin silleen, että sä oot viisaampi kuin muut. Totta. Niin silleen, Ekon kannalta ainakin ehdottomasti kyllä. Niin ja siis kyllähän se semmoinen narsismin semmoinen muoto, niin kyllähän se on saanut aika näästää tilanteita sekä ihmissuhteissa että maailmanpolitiikassa aikaan. Joo. Niin. Kyllä minä tiedän, mikä on parasta tälle valtiolle ja se on Niinpä. tämä asia. Niin sitten se, että kyllä, siis mua kiinnostaisi tämä ihan oikeasti semmoinen niin älyolympialaiset, missä mitattaisiin niin kaiken maailman tajuamista, käsitystä, ymmärrysvoimaa ja muuta. Koska siis mä muistan just tältä samalta sieltä psykologian kurssilta, niin siellä käytiin just läpi sitä, että sitä älykkyyttä on yhteensä niin kuin 7 erilaista. Että yksi niistä on se matemaattinen, sitten yksi on niin kuin empatia-älykkyys, yksi on niin kuin joku luontoon liittyvä ja joku oli niin kuin sosiaalisuuteen liittyvä. Joo. Mä en edes muista, mitä ne kaikki oli, mutta Et siinä musta oli liikuntakin oli tai joku Joo. tämmöinen liikkuu. No siis kyllä niin kuin motoriikka on tavallaan älykkyyttä. Niin kyllä. Osaa liikuttaa kaikkia sormia. No sillä, että jos sä osaat hallitset sun vartalon niin hyvin, että se esimerkiksi, että sinun hauislihas ei välttämättä ole supervahva tai ei minunkaan, mutta silleen, että jos sä minun on. niin, mutta jos sä tajuat silleen, että miten sä voit käyttää sun kehoa niin, että se ottaa pois kuormaa hauislihakselta ja silti tavarat liikkuu tyyppinen Tai sitten Niin, ylipäätään vaan sekin asia, mitä esim. Teatterissa joutuu tekemään paljon, että niinku se mitä tekee tai se mitä haluaa, että kehosi näyttää lavalla, niin oikeasti pystyy liikuttamaan kehoaan sillä tavalla, että tietää, että tämä nyt näyttää siltä, miltä minä haluaisin, että tämä näyttää, mikä on siis jotain, mitä mä en todellakaan osaa. Tavallaan, vissiin tanssimiseksi jotkut kutsuu. Niin, no, mutta siis se on tismalleen sama kuin mitä sinne täytyy. Mutta joo. Tosi älykästä. Mutta musta tuntuu vaan siltä, että niille tyhmille on pitänyt kehittää noita eri osa-alueita älykkyydellä. Että niille tuu pahaa mieli. Totta. Kyllä, joo, näin se menee. Koska äly on valuuttaa. Ja se ei ole valuutta samalla tavalla kuin muu raha. Että se on sellaista, että jos sä synnyt hyvällä älyllä, niin nallekarkit meni niin ja joku toinen sai niitä nallekarkkeja vähän vähemmän. Ja koetapa siinä pärjätä. Niin. Eli älykkyydessäkin on tämmöinen nuori Suomi, kaikki pelaa tyyppinen juttu. Että, Joo. että vaikka et ole ihan yhtä taitava kuin muut, niin saat silti harrastaa. Joo. Niin se on sitten vaan tämmöistä sosiaalista älykkyyttä tai tunneälyä tai mitä näitä nyt on. Mutta tuli Mensasta mieleen, että Mensan sivuilla on semmoinen lause, kun että älykkyyttä ovat ne asiat, joiden yhdessä sovimme olevan älykkyyttä, mikä on luultavasti ainoa oikeasti mun mielestä älykäs ajatus, mikä Mensan sivuilla on, koska niin kuin mä en itse tykkää Mensan ajatuksesta, enkä myöskään niistä mensalaisista, jotka olen tavannut, anteeksi. Mutta just toi, että me itse päätetään se, mitä älykkyys on, niin oli mun mielestä tosi niin kuin kiinnostava ajatus. Joo.
tuleeko semmoinen YM-viba, jos on mensasta? Mikä on YM? Tietääkö Paavo, mikä on YM? Mulla tuli mieleen ynnä muuta. Ylimielinen on. Joo, siis, no siis en kauhean. ei ole kovin niin kuin sille yleisesti käytetty Ai lyhyen. YM. No, Te ette ole ollut niinkään noiden Gen Z:ten kanssa. Se tarkoittaa Ei ynnä selvästikään. muuta. Niin kuin jos tekstissä on YM. Niin se on ynnä muuta. Niin Okei, mutta selvästi me ei vaan olla Ines Skenes Yes. tässä niinku Gen Z. Sieltä on YM, mä en niinku kelaa. Niin, siis hetkinen, oota, ei nyt. Mutta jos joku ihminen on niinku ynnä muuta, niin onko se semmoinen niinku ekstra? Silleen niinku, että Arttu ynnä muut tuli paikalle, vaikka hän saapui yksin. Se kyllä oikeasti sopii Artulle aika hyvin, koska täällä on aina välin vierailevia tähtiä. Hello. Mutta siis kyllä, ne kenet mensalaiset tunnen, niin, tai siis tämä mun oletus voi olla, että joku muukin on mensalainen, mutta ei vaan ole kertonut sitä niin äänekkäästi kuin ne mensalaiset, ketkä mä tunnen. No mä veikkaan, että tässä on se hieno raja. Joo. Tämä on tämmöinen lentäjäjuttu. Totta. Joo, koska niistä kyllä tasan tietää sen, että he kuuluvat mensaan, koska se on vähän se ylimielinen lähestymistapa. Ja mulle se ylimielisyys taas ei tunnu älykkäältä. Se ei ole sitten sosiaalista älykkyyttä. Niin, tai toisaalta eihän siinäkään ole mitään vikaa, että on ylpeä jostain asiasta, mutta se miten, niin kuin se fiba, mikä mulla on siitä tullut, niin tuntuu siltä, että onko toi vähän vähempi älyinen, kun se noin tuolla ylpeilee, vaikka mä tiedän, että toi on niin kuin täysin naurettava ajatus ja niin kuin asioilla saa ylpeilee ja se on ihan tosi fine, mutta... Niin no se on, siinä on nyanssierot, että onko ylpeä jostain vai onko ylimielinen jostain. Joo, se on kyllä totta. Pitää olla suomalainen, että no ei ihan tämä raketti nyt ole, tämä on huonompi raketti kuin mitä moni on ollut, niin. Että ei nyt tämä nyt lennä mihinkään. No Marsi se lentää. Mutta niin. Mutta koska siinä oli just se filosofia siitä, että älykkyys on mitä me itse halutaan, että se on, niin jos te saisitte päättää, mitä älykkyys on tai mistä niin kuin älykkyys koostuu, niin mitä te päättäisitte? Se on keinoja ja taktiikoita selvitä askareista. No tavallaan niin sama asia kuin mulla, mutta kyllä mä niin näen ongelmanratkaisukyvyn jollain tavalla siinä niin älykkyyden keskellä. Joo. En mä niin osaa tätä paremmin selittää, mutta se, että sulla on niin tietoa, mutta sit sä osaat myös niin soveltaa sitä tietoa eri tilanteisiin. Eli oppiminen. Niin. Toi on aika sama kuin miten niin kuin Mensa kuvailee niin kuin oman näkemyksensä älykkyydestä. Että niin kuin oppiminen sillä tavalla, että se oppiminen on älykästä, mikä sinänsä mä ihan allekirjoitan, mä olen samaa mieltä. Mutta siinä on vähän semmoinen, mulle tulee niinku semmoinen, niinku, no on niinku joku tennisvalmentaja sanonut, että jos sä oot tosi lahjakas tenniksessä, niin sä pääset maailman 500 parhaan joukkoon. Mutta sitten jos sä oot lahjakas harjoittelemaan, etkä välttämättä lahjakas itse tenniksessä, niin sä pääset 100 parhaan joukkoon. Että se niinku... Joo. Että sille, että niinku se kyky niinku kerätä tietoa ja sitten semmoinen niinku tapa käyttää tietoa, että sä niinku pystyt tulemaan paremmaksi siinä, miten sä käytät sitä tietoa, mitä sulla on. Niin ehkä se on niinku se, mikä niinku mun mielestä on älykkyyttä. Yhdenlaista ainakin. Sitten kyllähän niinku, jos ihminen on vaan niinku verbaalisesti nokkela, niin se vaikuttaa tosi älykkäältä. Totta. Tämä olisi yksi juttu, mihin mä voisin niin haluta pureutua, että niin miten se nokkeluus niin eroaa siitä älykkyydestä. Mä haluan eka äkkiä vastata siihen mun omaan kysymykseen. Joka oli, että... Se, että jos saisi itse päättää, että mitä älykkyyttä on, niin mitä se olisi. Oi, kerro. Niin mä päättäisin sen, että se on asioiden huomioon ottaminen niin kuin käytännön tilanteissa. Esim. Se, että jos joku älyä ajatella etukäteen, että jos me mennään paikkaan X ja siellä on vessa, niin siihen vessaan täytyy ostaa käsisaippua. Onko sulla joku elämä esimerkki tästä? No esim. Että jos menee johonkin paikkaan ja sitten siellä on vessa.
Sitten se- mä vasta etukäteen sinne vessaan käsisaippuan, niin mä koen, että se oli, niinku, se, oli se älykkyys. Mutta niin. sitten siinä voi olla se tilanne, että joku ei ole älynnyt hommaa sinne sitä saippua ja sitten on pulassa, kun sitä ei ole ja pitäisi nyt tämä ongelma ratkaista. No sitten tulee tilalle joku toinen, joka on ollut älykkä. En mä tiedä, pitää mennä kauppaan. Niin, tai sylkästä käsiä, se on saippua siinä. Esimerkiksi. Aika älykästä minusta. Siis todella älykästä. Mutta niin, nyt voidaan pureutua nokkeluuteen. Jep. Että voiko nokkela ihminen olla älykäs vai voiko älykäs ihminen olla nokkela vai voiko älykkäät olla nokkeleita? Sama kysymys. Uudestaan. Kaikkiin kyllä. Kaikki kyllä, joo. Joo. Mutta myös se, Hyvä että keskustelu. niin kun, siis niin, Tai no ehkä meidän muotoilen tämä paremmin. Että niin, joo. Hyvä. Onko se, niin kuin, että mikä on nokkelan ja älykkään ero vai? kun onhan niin kun, Tai onhan ne on vähän ehkä, onko ne eri ihmistyyppejä? niin, siis kyllähän Jotka- löytyy Niin. niin kun semmoisia superfyysikkoja, mitkä ymmärtää niin kun kaikki mustien aukkojen törmäämisestä, mutta sitten niiden kanssa on vähän hankala jutella, kun ne, ei niin kun, ne on niin syvällä siinä yhdessä älykkyydessä, että onko se niin kun silleen, Siis joo, toi asiantuntijuus Niin. niin Joo. puhututtaa. Että kun joskus on vaikea niin kaivaa joistakin ihmisistä niin semmoista tietynlaista perusarkkikauraa ulos, kun se on just sitä avaruuskauraa sitten. Että sitä on vähän vaikea pureskella. se avaruuskaura, niin se on semmoista, mitä astronauteille syötetään, semmoista tosi energiatiivista ruokaa, mitä Jep. ne ottaa mukaan sinne sukkulaan. Joo. Suomalainen lipputuote. Avaruuskaura. Joo, se on Avainlippu. se eloveena, niin se on eri brändillä siellä Joo. avaruudessa. Mutta siis joo, mullakin tai siis kun sanotaan sana nokkela, niin mulle tulee enemmän mieleen semmoinen sosiaalinen tilanteen lukukyky nopeasti. Sillä tavalla, että niinku pystyy reagoimaan johonkin juttuun tai tilanteeseen tosi nopeasti ja niinku nokkeluuden kautta tehdä siitä, mutta se on... Niin kuin nopeat hoksottimet. Niin vai? just se, mutta sitten niinku mun mielestä asiantuntijuuteen ei tarvi nopeita hoksottomia välttämättä, vaan siihen tarvii vaan sen, että on niinku kyky pureutua johonkin asioon ja ymmärtää se kokonaisvaltaisesti ja yhdistämään sitä tai jotain tällaista. Mutta en tiedä, se on vaan se muuttu tuntumaa. Siis mietin, niin kuin jos asiantuntija on jossakin tilaisuudessa kertomassa siitä omasta alastaan, mistä hän tietää kaiken, niin kyllähän se, niin kuin jos sillä on semmoiset nopeat läpät ja hyvä tilannetaju, niin se on ihan eri. Joo, siis sittenhän se on... Kyllähän niinku, jokainen varmaan on jollain luennolla tai muulla istunut, missä niin kuin on ihminen siellä edessä, joka kyllä tietää kaikesta kaiken, mutta ei pysty innostamaan siihen mitenkään. Mutta nyt tässä musta tuntuu, me mietitään sitä, että miten älykkyyden saa vaikuttamaan siltä, että se on muistakin kiinnostavaa. Tai siis silleen niinku, kun jokuhan voi olla tosi älykäs, mutta se ei vaan ikinä tule todistamaan sitä ulospäin mitenkään, koska sillä ei ole sitä sosiaalista älykkyyttä siihen niinku ulosantiin. Kun sitten taas joku, joka osaa myös selittää siitä asiasta niin, että se on muille kiinnostavaa, niin vaikuttaa tosi paljon fiksumalta, vaikka se ei niinku siinä perinteisessä ajatuksessa No ehkä mutta olisi. tavallaan se on fiksumpi, kun sillä Niin, on sillä on niinku, useamman niin, älykkyyden totta. että se on semmoinen multitalentti. Niin. Mutta jos on siis yksin aina huoneessa, niin silloin huoneen älykkäin tyyppi. Joo, Se ja on myös totta. tyhmin. Onko lasit puoleksi tyhjä vai puoleksi täysi? Mulle tuli tästä mieleen semmoinen joku vanha vitsi, jossakin elokuvassa varmaan ollut, että tuolla yhdellä kommentilla sä teit koko huoneesta vähän tyhmemmän. Niin Tyhmyys tarttuu. mm. Joukossa. Tarttuuko älykkyys? Kun on just, että joukossa, mikä tyhmyystiivistys, sitä sä olit varmaan sanomassa. Joo, joukoa on kyllä pistetty halavalla nyt. Jouko Pantu halavalla. Ei, Mutta joukossa se on niinku tiivissä muodossa. Jausa. Joukopar. Mutta mitä, että voiko älykkyys tarttua? Niin. Jos tyhmyys voi tarttua, niin voiko älykkyys tarttua? No voiko se tyhmyys tarttua, ihan yhtä validi kysymys niin oikeasti. Mutta siis kyllä mä uskon, että älykkyys voi tarttua niin silleen, miten mulle nyt tulee vaan urheiluvertauksia tässä, mutta mä olen pahoillani, jos ne on sinun mielestä huonoja,
niin esimerkiksi lumilautailu. Jos minä lumilautailen minua parempien lumilautailijoiden kanssa, niin minusta tulee helposti parempi lumilautailija. Niin kai tämä nyt menee älykkyydessä samalla tavalla. Joo, tai siis varmaan kaikessa tekemisessä. Mutta mä veikkaan myös se, että se ei tee niistä minua paremmista lumilautailijoista huonompia. Että ne lumilautailee minun kanssa. Tai ainakin toivon kovasti niin. Joo, kyllä se taitaa olla enemmän niin, että älykkyys tarttuu eikä tyhmyys. Mutta hei, siis tämän tiedän ainakin omakohtaisesta kokemuksesta, että jos sä opetat jollekin jonkun asian, niin se myös niin kuin auttaa sua ymmärtämään sen asian paremmin. Eli teen tämmöisen teorian tästä, että tyhmyys ei tartu, mutta älykkyys tarttuu. Joo. Se on luultavasti oikein. Koska mäkin koen, että sit jos pitää kertoa joku asia uudestaan jollekin toiselle, niin vasta siinä kohta mä tajuan sen. Mä en tiedä, onko tämä nyt ylimielisyyttä vai ylpeyttä, mutta mä tavallaan on ihan ylpeä tuosta päättelyketjusta, minkä mä tein, koska mun mielestä se ei kierrä kehää, mutta silti tekee järkeä. www.mensa.fi voit tehdä testiä. Ei, en mä kyllä tiedä. Vähän raskasta sakki. Kuule. Siis vähän olisi parasta, jos senkin voisi niinku testata nenästä älykkyyden. Ai niin kuin No siis tarpeeksi pitkälle, kun työnnät sitä tikkua. Nyt tavallaan sieltä jotain voi tulla. ihan varmasti jotain tulee. Tai siis se testi voisi olla... Se testi voisi olla semmoinen, että niinku älykkäät ei tunge niin syvälle sitä tikkua. Totta. Koska niinku lobotomiahan on silleen niinku... Aika lähellä sinne, niin. joo. Totta. Että se on semmoinen kyllä ei älykkyystesti. Kamalaa. Mutta eihän se tyhmäksi tee, jos oppii. Mutta siis sehän on joku sanonta just se, että jos ei osaa selittää jotakin hommelia simppelisti, niin ei sitä tiedä eikä osaa itse. Tämä on se, että jos pelaat joskus idiotin kanssa aliasta, niin se on raskasta. Koska se ei osaa selittää sitä juttua. Mutta toikin, mä en nyt allekirjoita tätä. Joo, siis mä tiedän, että tämä on niinku kulttuurieroa silleen, niinku, että ihmiset vaan ymmärtää ja käsittää asioita niin eri tavalla, niin silloin se toinen voi vaikuttaa tosi tyhmältä, jos se ei niinku ajattele siitä asiasta samalla tavalla. Niin, ja koska siinä tosi helposti aliaksessa kuitenkin käy niin, että rupeaa selittämään sitä sanaa jollakin ajatusketjulla, ja sitten jos se ajatusketju, jonka itse saa, onkin semmoinen, joka menee niinku se eka ajatus siitä on niinku tosi kaukana siitä, mitä jonkun toisen eka ajatus on. Ja sitten kun lähtee selittämään sitä, niin totta kai se tuntuu siitä toiselta, että mitä kettua toi. Siis, niin, tämähän on niinku, aliashan on niinku asioiden yksinkertaistamista. Niinku, jos sä löydät sen yksinkertaisimman tien, niin sitten sillä toisella on niinku suurin todennäköisyys olla siinä samalla tiellä, koska se on niin yksinkertainen. Mutta Mutta toikin on niinku sosiaalista älykkyyttä niin enemmän. on, kyllä. Niin. Siis siinä aliaksessa kyllä mitataan monenlaista älykkyyttä. Kun se pitää arvioida just se... Ensin sun pitää tietää, mitä se sana tarkoittaa. Kyllä. Että jos sä joudut arvaamaan kirahvi ja sä arvaat väärin, rupeat selittämään sarvikuonoa siinä, niin kyllä siinä vaiheessa sillä arvaajalla on aika iso savottu. Kyllä. Noista kyllä tulee riitatilanteita. Siis tämähän on, näähän on näitä parisuhteen testejä, että teidän pitää muuttaa yhdessä. Sitten sun pitää katsoa, kun se toinen käyttää hidasta nettiä ja pelata sen kanssa aliasta, niin tämmöisten asioiden jälkeen sä vasta tunnet toisen ihmisen. Mä en ottanut ikinä pelata mun nykyisen puolisoni kanssa aliasta. Pitäisiköhän nyt tehdä? Se on vaarallista. Se on vaarallista. Joo. Toiset menee Temptation Islandille ja toiset pelaa aliasta samalla lopputuloksella. Niin, no vois kuvitella sillä, että se on semmoisen älykkään ihmisen Temptation Island. Tai alias. Niin. Tulitte tänne pariskuntana. Joo, vitsi, jos se pitkä tukka tulisi siihen viereen vielä puhumaan. Siinä vaiheessa, kun nappulaa siirretään laudalla. Joo. Okei. Mutta hei, siis tää on uusi reality. Niin joo. Semmoinen Temptation Island, mutta niinku arkiset jutut. Joo. Ja niinku alias, muutto, hidas netti, YMS, Ikea-kierros, mitä näitä nyt on. Joo. Ja sitten Sami Kuronen koko ajan mukana. Katsotaanko vähän videoita. Ikean tänne valvontakameraan tarttu tuommoinen, kun toi Pertti meni nukkumaan tonne mallikotiin, kun ei se jaksanut enää.
Riita teki vahingossa Billykaapin pienen naarmun, kun käveli siitä ohi. Joo, mutta siis Joo. koetteko te olevanne älykkäitä? Ajoittain Siis kyllä. tavallaan riippuu seurasta. Niin kuin välillä ihan käsittämättömän älykkääksi ja toisinaan ihan umpi-idiootiksi. Onko toi silleen, että kun sä oot itseäsi fiksummassa porukassa, niin sä koet itseäsi niinku aivan täys idiootiksi. Ja sit kun sä oot itseäsi niinku tyhmemmässä porukassa, niin sitä koet itseäsi Mutta siis fiksuksi. se, että niinku, milloin sä pidät toista ihmistä tyhmempänä kuin sä. Okei. Paavo, koetko sä nyt olevasi älykäs? Mä voin vastata Paavon puolesta. Vastaavaa. Paavo kokee olevansa hitusen keskimääräistä huoneälykkyyttä korkeammalla. Olematta yhtään kuitenkaan ylimielinen. Joo, Joo, sille, no entä Arttu? Joo. Vain ylpeä siitä. Mä ehkä putoan siihen keskivaiheille. Joo. Miten sä rakennat sä tässä jotain narratiivia tästä huoneen älykkyydestä? Pitääkö mun sit niinku vähän niinku, no mä koettelin ihan pikkusen tyhmäksi. Anteeksi, Bloru. Ploru, ei se mitään. Nyt on kuule suhteet selvitetty, että Oli liian helppo nyt tämä. oli No aika joo. helppo. Petasin itse oman hautani. Ei ollut älykäs juttu kyllä. Ei. Mutta siis mulla on täällä niinku sama kysymys kirjoitettuna, että pidät sä itseäsi tyhmänä vai älykkäänä. Niin voitteko nyt kertoa mulle, että miltä se tuntuu, jos ei vaan niinku tajua jotakin juttua? Jos joku yrittää selittää sulle jotain, sitten sä et vaan niinku tajua, niin mitä se, niinku, kun mä tiedän kyllä niinku siitä selittäjän roolista, miltä se tuntuu, mutta sitten niinku, miltä se on, mikä se on siellä toisessa Niin, se toinen puoli. Niin. Niin. No, siis ihan oikeastikin mulla on tähän siis niinku, siis aituvasti. Siis me kerran pelattiin sellaista peliä teatteriporukalla, jonka kaikki muut hiffas ennen mua. Siis kaikki muut, se oli niinku semmoinen älypeli, että siinä oli joku semmoinen ideana, että Kalle syökö Kalle banaania? Ja sit piti aina sanoa tai kysyä siltä tyypiltä, että mä selitän tää alusta. Joo, no minun. Ja ihan ota oma aikas, että niinku. Se on ihan, Oli semmoinen- Siis ton kuultu on aika älykästä aloittaa. Niin, sille mäkin ajattelen, että älykkäämpänä voi nyt neuvottaa sen alusta. Anteeksi, sorry. Tää oli vitsihuumoria tähän väliin. Siinä oltiin porukalla, istuttiin ympyrässä ja yksi ihminen edusti, mä en muista sen nimen, mutta nyt vaikka Kallea. Ja sitten kaikki kysyy vuorotellen, että esim. Arttu kysyy, mä oon nyt se, joka edustaa Kallea. Arttu kysyy multa, että syökö Kalle mansikkaa? Ja mä vastaan, että ei. Sen jälkeen Arttu kysyy, että no syökö Kalle ampiaisia? Ja mä sanon kyllä. Ja sitten kaikki käy vuorolleen läpi ja kysyy asioita. Paavo kysyy, että syökö Kalle rypeleitä? Ja sitten mä sanon ei. Ja Paavo kysyy sen jälkeen, että syökö Kalle televisiota? Mä sanon ei. Ja sitten sen jälkeen Paavo kysyy, että syökö Kalle palmuja? Ja mä sanon kyllä. Ja siinä oli jujuna se, että jos kysyy siltä, että syökö Kalle, ja sitten jotain asiaa, mikä alkaa samalla kirjaimella kuin sinun oma nimesi, niin vastaus on kyllä. Ja kaikki muut tajusi sen, mutta mä en. Mä koitin ajatella sitä aivan siis niin monimutkaisesti. Mä tein jotain laskutoimituksiakin päässä. Siis mä muistan, että mä ajattelin sitä niin monimutkaisesti, että oliko siinä joku niinku suhdeluku, että kuinka monella kerralla tai millä todennäköisyydellä milloinkin sanotaan kyllä tai ei. Ja se oli ihan kamalaa. Ja sitten lopulta, kun mä keksin sen, siis mua ihan oikeasti itketti, koska mä tunsin itteni niin tyhmäksi siinä tilanteessa. Siis mä koin itteni siis niinku aivan täydeksi niinku idiootiksi, että miten kaikki muut voi tajuta tämän. Ja mä en vaan ymmärrä, siis mä muistan sen niinku tyhmyyden tunne oli lamaannuttava. Mä en ole vieläkään päässyt sitä yli. En ole vieläkään, se oli ihan kamalaa. Ei sun tarvitsisi ehkä tuntea niin pahaa mieltä siitä. Niin kyllä noita sattuu kaikille. Toi kyllä kuulostaa just sen verran niin irrationaaliselta peliltä. Joo. Et Et sit en pitää niinku- olla en- vähän jotenkin Niin taideseko. en mittaisi älykkyyttä tämmöisellä testillä. Siis mä mittasin tähänkin mennessä oman älykkyyteni, se on se mittari. Ja jos Okei. kysytte vielä kysymykset, että olenko älykäs vai tyhmä, vastaus on tyhmä. En keksinyt, mitä Kalle söi.
Okay. Lopulta taisin sanoa lokki. Ja Kalle söi Ja sä oot silleen, joo, mutta siis, that's dumb. Mutta niin, siltä se Paavo tuntuu. Okei, Ei joo. kannata kokeilla. Pysy siellä älykkäiden puolella vaan. Siis tiedätkö, niin mä ymmärrän nyt, miksi ne mensan tyypit vaikuttaa niin ylivillisiltä. niin mulle tuli nyt semmoinen olo, että jos joku sanoo, että pysyy vaan siellä älykkäiden puolella, niin silleen, hyvin vittu, mikä jää tyyppi. Niin. Niin kuin silleen, Joo. Niin, Paavolla. Paavo, Artulla oli ajatus, piti sanoa. niin, eikin se oli jotenkin silleen, mä just hukkasin. Se rakentaa sitä. Vaatii tämmöistä älylaitetta. Ootapa, kun miltä se tuntuu? Niin, että että musta se tuntuu myös vähän siltä, että jos ei älyä jotakin, niin sitten mä pistän vähän sitä toisten syyksi, että sä et nyt kerro tätä sillä tavalla, jolla minä voisin ehkä tämän ymmärtää. Mutta toi on semmoinen niinku defenssi vähän. No ei, mutta jos toinen silleen, no kun tämähän on niinku Litpitin lampi. Mikä? No siis tämä on niin helppo asia. Tämä on krönkki. Liptidin lampi on aika samanlainen. Sitten, no voisiko tulla jostakin vähän helpommasta kulmasta? No, tiedätkö, joku on noissa kilpa-autoissa. On se tuusa. Niin semmoinen, mutta käänteinen. Ei kyllä nyt auta. No mutta miten sinä tuosta niin ymmärrät? Mä tajusin kaiken. Niin ihan selvä on. No joo, siis taas tullaan tähän aliakseen, että se on kaksisuuntainen katu. Kyllä. Mikä on tuusa? Se on aika lähellä. Toosa. Niin. Mä veikkaan, että ei mikään. Joo. Tai siis kyllä varmaan urbaani sanakirja löytää jonkun selityksen. Tai jos, se on muuten hauska juttu. Siellä on älykästä porukkaa. Siis eikö me ollaan joskus käytetty tämän jutun nauhoituksissa. En muista, menikö nauhalle asti tai se älikö lopputuotokseen, mutta urbaani sanakirja, kun kirjoittaa tyhmä, niin se on hauskaa. Kokeilkaa vaikka. Mutta onko teillä semmoisia, niin minkälaisia tilanteita teillä on, missä te koette, että nyt pitää vaikuttaa niin jotenkin älykkäältä? Onko tämmöisiä erityisiä tilanteita, että okei, nyt minun pitää olla niin tosi älykäs nyt? No mulla oli tällä viikolla yksi semmoinen juttu, liittyi töihin. Piti käydä vähän kunnan edustajien kanssa juttelemassa jutuista, mitkä vaikutti rahoitukseen. Nyt oli semmoinen olo, että nyt olisi ihan kiva vaikuttaa älykkäältä. Joo. Ja fiksulta. Niin. Vähintään nokkelalta tai edes jollain tavalla mukavalta. Eli se on vaikeaa kaikki koittaa. Siis kaikki muut menee tosi hyvin, että kyllä mä luulen tietäväni, miten vaikuttaa älykkäältä ja muuta, mutta se mukava, se on tosi vaikea. Se on paha. Small talk, miten onnistuu. Niin. Mutta siis tosi sama, mun eka ajatus oli se, että musta tuntuu, että nykyään mä oon koko aika vähentänyt itseltäni tarvetta kokea itseäni älykkääksi, koska mä oon todennut, että se ei ole hyväksi mulle eikä kenellekään muulle. Mutta tollaisissa tilanteissa, jos kyse on etenkin työasioissa ja ei pelkästään se lähipiirin työkaverit tai muu tällainen vasta, kun kyse on jostain rahoittajista tai suuresta johdosta tai jostain sellaisesta, joka oikeasti vaikuttaa johonkin, niin semmoisissa tilanteissa. Entä Artulla? Ano-oppilassa. Totta. Pitää olla aika kyllähän se yleensä on, jos sä tapaat ensimmäistä kertaa jonkun ihmisen, kenet sä tiedät, että sä, jos hommat menee hyvin, niin sä tuut tapaamaan vielä useita kertoja. Mutta noissa aika harvoin mä yritän olla älykäs. Noissa mä yritän olla just mukava. Tai siis jos mä tapaan jonkun ihmisen, niin mä en enää edes yritä tehdä mitään, mikä vaikuttaisi siltä, että mä olisin mitenkään fiksu tai kantautettava ihminen, vaan siltä, että se fiilis, joka mun kanssa hengailemisen jälkeen jää, on hyvä, niin on ehkä se, mihin mä pyrin. Jos siinä on mitään järkeä. Kyllä siinä on järkeä. Niin, mutta esimerkiksi nuorempana musta tuntuu, että mulla oli tarve vaikuttaa älykkäältä. Viittasit aina. Mä veikkaan, että tää on, siis olen törmännyt teini-ikäisiin, josta kyllä näin aikuisena ihmisenä huomaa, että hei, nyt muuten on tarve tehdä vaikutus. Joo.
Musta tuntuu, että mä olin just semmoinen, etenkin niinku muille mun ikäisille, siis musta tuntuu, että mä opettelin tyyli jotain niinku fiksun kuulosia sanoja, niin että mä voisin käyttää niitä, vaikka niinku, mikä se on se peli, jossa niinku hirtotään tyyppi mäellä ja muiden pitää arvata se sana, mitä kirjoittaa. Hirsipuu. Just se. Niin esim. Mä muistan, että mä opettelin suprajohteen silleen, että mä vaikuttaisin fiksulta. Wow. Loro, nyt on mahdollisuus todistaa tietynlaista muistia tai älyä. En muista, mikä suprajohde on. Kiitos kysymästä. Okei. Mutta muistat sanan kuitenkin. Muistan siis. Aika cool. Ootko käyttänyt sitä niinku elämässä ikinä sen jälkeen? Siis luultavasti kemian tunnilla 8-luokalla, mutta niinku. Niin, että sä vähän niinku tiedät aihepiirin. Joo, mihin joo. sanoo, niin. Joo, tiedän, mutta siis se selkeä. Sanakirjaselitys. Niin ei tyhjää, ei mitään ajua. Joo, et ole ruoanlaitossa käyttänyt. En oo. Varmaan. Vispilää joskus käyttänyt Varmaan. ruoanlaitossa. Niin, Sen joo. osaan selittää, jos kysyt. Okay. No siis voin spleenaa sen sulle. Tällä ihan Suprajohtaja. niinku human spleen. No. Ei skipatalla. Tiedätkö sä oikeasti, mikä suprajohde on? Johde, jonka resistanssi on äärimmäisen pieni, lähellä nollaa. Tiesitkö sä ton? Joo. Miten te muistatte tollaisia asioita? No, Mistä eikö ihan Siis oikeasti se on siinä tuusan vieressä se Tai suprajohde. Eikö siis ihan oikeasti toikin termi, ootteko te ikinä käyttänyt sitä missään? Ei. Miksi te muistatte sen? Miksi teidän aivot ei ole niinku. Että voi päteä. Niin siis tää on just tämmöistä. Okei, mulla jossain kohtaa, mä oon yrittänyt olla toi ihminen, ja sit jossain kohtaa mä tajusin, että mä voin säästää mun aivossa niin paljon hyödyllisempiä asioita, ja mä oon antanut kaiken ylimääräisen vaan mennä. No, mutta kun tämähän se juttu on, että kun sun aivot ei ole niin kuin sun tietokoneen kovalevy, joka muuten todennäköisesti sisältää suprajohteita, niin ainakin pieniä määriä, niin se, että ei niillä ole semmoista kapasiteettiongelmaa. Joo. Että sä voit kyllä pitää ne tiedot siellä päässä. Kyllä se silti menee ei uuteen. tarvi. Joo. Kevyempää, kun päästään osan pois. Siis jossakin jaksossa Paavo on sanonut, että nämä on taas tämmöisiä asioita, mitä ei kyllä tarvi missään, mutta niillä on hirveän kiva päteä vaan. Joo, se on. Joo. Mutta päteminen on kyllä keino, miten saa omaa älykkyyttään. Tai muiden ylimielisyyttä. Niin, mutta siinäkin on, koska ei kaikki päteminen ole ylimielistä. Joskus päteminen voi olla niinku ihan oikeasti kiinnostavaa ja kivaa sille, että okei, jänskä. Niin, mutta se, niin kuin, sanotaanko näin, että jos sä keskustelet ihmisen kanssa, jota kiinnostaa se, mistä sä keskustelet, niin silloin se ei täytä pätemisen määritelmää. Niin, totta. Senkin voisi kyllä joku fiksu määritellä, että mitä on niin kuin konkreettisesti päteminen. No siis päteminenhän on niinku sitä. Onko se sitä, että jos se aloittaa sanalla itse asiassa? Ei pelkästään, koska itse asiassa voi olla myös semmoinen, niin kuin, no itse asiassa toi on kyllä Mutta jos tulee tilanteeseen itse asiassa. Pitkällä iillä. Niin, Joo. tupla il. Itse asiassa. Tupla i. Joo. Tai ehkä siihen kuuluu niin se, siihen pätemiseen, että pitää niin jotenkin todistaa se, että muut on väärässä tässä asiassa. Niin, se on ehkä totta. Ellei siis, no mutta toisaalta sitten jos tietää, että kaikki muut on väärässä. Niin siis tämä on tämä mansplainaus niin keskustelu. Että mä muistan jollakin kaudella sanoneeni sulle, että mä en voi mansplainata tätä asiaa sulle, koska sä et tiennyt tätä alun perin. Joo. Eli mä vain kerron. Joo, se on ihan totta, mutta siis niinku, mikäköhän mun ajatus oli? Niin, mutta siis joo, ihan totta, jos on joku aihe, mistä joku ei tiedä, niin ei se silloin mansplainausta, mutta totta kai niinku mansplainaus usein tarkoitetaan enemmän just siinä tilanteessa, jossa joku jo tietää jostain ja sitten sille tullaan selittämään. Joo. Hyvä kiertotie, mennään takas. Päkki. Onko teillä heittää esimerkkejä tilanteesta, jossa te olette kokeneet tolleen silleen on point älykäs boy tai whatever? On. Niin, että silleen, että sulla on semmoinen olo, että muut nyt tässä tilassa vakuuttui sun älykkyydestä. Se teki niihin vaikutuksen. No toi olisi kiva olla, mutta mun esimerkki ei ole kyllä ihan tommonen, mutta mä koin itseni älykkääksi jollakin tasolla.
ja joka ei ole kyllä vienyt minun elämässä yhtään eteenpäin. Oli siis se, voin nyt nopeasti kertoa, että ylioppilaskirjoituksissa en nyt välttämättä hirveästi vaivautunut lukemaan englantia tai matiikkaa, mutta eethän siltä rapsahti komiasti todistukseen. Ja se siis niin kuin silleen, että aine mihin oikeasti luin, niin mä sain sitten siitä huonoimman arvosanan. Toi ei ehkä kerro sun älykkyydestä. Mulla on siis, mut siis se tunneälykkyydestä siinä kohtaa, koska siis mulla oli tosi sama, mä luin yhteen ylioppilaskirjoitukseen ja muihin en, ja sitten mä sain niistä muista tismalleen yhtä hyvän, kun mä sain siitä, josta mä luin, ja yhdestä vielä paremman, niin sitten mä olin, I must be smart. niin. Mutta siis samalla tavalla niin kuin mun älykkyyden tunne parhaimmillaan oli ehkä kans lukioaikoina. Kemia ei oikein kiinnostanut, mä lintsasin käytännössä koko kurssin ja menin kokeeseen. Suprajohde. En osannut yhteenkään tehtävää vastausta, mutta mulla oli MAUL mukana ja mä tajusin, että mä saan puoleen kokeen vastauksista vaan sillä, että mä osaan löytää ne vastaukset tästä MAULista. Ja sitten pääsin siitä kokeesta läpi, sain siis aivan paskan numeron, mutta siis pääsin läpi. Ja siis se älykkyyden tunne, joka mulle tuli siitä, että mä tajusin, että mä voin löytää MAULista vastaukset näihin niin kuin kysymyksiin tietämättä niistä yhtään mitään, niin se oli niin kuin semmoinen, mä oon niin fiksu. Eli niin, jos keksii jonkun laiskan ratkaisun johonkin, niin on se tavallaan älykästä. Joo. Siis kyllä mä luulen, että ihminen on semmoinen eläin, että se niinku, ei se ylimääräistä tee. Ei. Että kyllä jos se niinku löytää sen helpomman tavan. Sen takia mulla on uinuva pakara. Okei, kiitos kun kerroit. Oletko sä löytänyt niinku helpon tavan nukkua pakaralla? Keho löytää aina jonkun helpomman Meni tavan. rikki. Okei. Näin sinne käy. Nää on näitä. Mä oikeesti rupean kohta itkemään. Okei. Niinku, tuliko sulle kauhean surua tästä niinku 100-vuotisesta unesta, mitä Arton pakara nukkuu? Sitä miettiä. Se voisi herätä, jos joku sitä suutelisi. Niin. Onko se käynyt jotain sammakoita, niin voisi tuolta pussella ja muuttua prinssiksi samalla. Joo, ja sitten ne 7 kääpiä Niin, tässä mukana. niitäkin voi kysyä. Eikö niistä yksi ollut älykäs kuitenkin? Taisi olla, joo. Toisella oli taas astma. Sitten sillä yhdellä on korona. Joo. Okay. Siis mulla on välillä semmoinen olo, niinku, siis mä tavallaan niinku tiedostan sen, että mä oon joskus aika hauska. Niin joo, anteeksi. Joo, ei mitään, tää tulee ihan... Se oli aika hauska juttu, mitä Niin, Pauli just sanoi. Ei kun nyt tuli tämä. Siis tiedätkö mikä siinä on tärkeintä? No. Siis huumorissa. No kysy se multa. No mikä Ajoitus! Niin kato Niin silleen, että kyllä mulle välillä tulee semmoinen, että niinku, siis jos niinku, mulla on välillä semmoinen olo, että mun aivot toimii niinku tämmöisissä jutuissa aika nopeasti. Joo. Niin tässä voi välillä tulla semmoinen olo, että mä oon tosi fiksu, vaikka oikeasti mä vaan oon niinku, niin sillä, että nopeat läpäät. Niin. Niin tässä nyt oli yksi tämmöinen tilanne, missä niinku, tai ehkä semmoinen niinku kuulostamatta Mensan jäseneltä, niin kyllä mä aika nopeasti aina silleen, että on siinä tilanteessa mukana. Että silleen, että mä sopeudun siihen heti ja sitten mä tiedän, mitä mun kannattaa sanoa, että tämä on jotenkin hauska. Olematta Mensan jäsen, sä oot läsnä. Oliko se, mitä sä yrität sanoa? Ei. Okay. Mä yritin olla ynnä muuta. Ai niin, yömmä. Mitäkö mun piti sanoa? Niin, siis älykkyyden itsereflektiopohdintaa nyt lisää, koska mä joskus mietin sitä, että koska mä taas on tosi herkkä nauramaan kaikelle ja mä tosi helposti teen niin kuin läppää vähän silleen niin kuin itseironisesti ja sitten mä tajusin jossain kohtaa, että kun mä teen tätä, niin se saattaa aiheuttaa sen fiiliksen muissa, että mä oon vähän tyhmempi kuin muut, koska
niinku, jos itseään työtää koko aika alaspäin, niin ei siitä niinku muille älykästäkään kuvautuu. Mutta sitten mä jossain kohtaa älysin, että sillä ei myöskään ole mitään väliä, koska mä itse tykkään siitä, että mä pystyn nykyään tosi vapautuneesti vaan siis nauramaan kaikille ilman, että mä mietin sitä, että onkohan tämä nyt ihan tyhmää, että mä nauran näillekin mäkin asioille. nauran aina kaikille. Niin, se on meidän ero. Siinä on yhden vokaali ero, mutta se kertoo aika paljon. Mutta joo. Niin, mutta siis toi on totta ja tostakin me ollaan joskus puhuttu. Tai siis mä oon tarttunut siihen, että sä naurat joka jutulle paljon ja äänekkäästi. Jep. Minkä niinku, siis, no ehkä tässä nyt pitää niinku silleen olla varpaillaan, mutta semmoinen niinku, tietty niinku pimpon kuva, niinku silleen mä näen, miten se niinku muodostuu tosi helposti ihmisestä, joka vaan nauraa paljon. Kyllä, mutta sit kun ei sille mahdakaan mitään. Niin ja siis se niinku, omassa päässähän ihmiset niinku kuvia toisista ihmisistä luo. Kyllä, mutta musta tuntuu, että nykyään ylipäätään siitä on niinku, no nyt mennään taas vähän feministiseen niinku piirteisiä ajatuksiin, mutta siis bimbon sitä niinku stigmaa ollaan ruvettu maalaamaan uudestaan, että se ketä on just se, joka pukeutuu pinkkiin ja välittää tosi paljon vaikka ulkonäöstään, niin ei tarkoita sitä, että se olisi mitenkään vähän älyisempi. Niin sit jotenkin musta se on tosi mukavaa, että myös nämä mun bimbouden piirteet, jotka on ylenpalttinen nauraminen ja se, että niinku, mä oon niinku tosi helposti inessä kaikkien jutussa, niin niinku nykyään ehkä on stigmaattisesti muuttumassa niinku ei, tai niinku vähemmän vähäälyiseksi, vaan enemmän vaan sellaisesta, toi on tollainen tyyppi. Ja se on mukavaa. Semmoinen ulospäin suuntautunut. Niin. Mä luulin aluksi, että Paavo sanoi sen sijaan, että se sanoi bimbo, että ping pong. Joo. Mitähän? Niin tässä on joku älykäs juttu joo, varmasti. mutta sä et vaan, tuliko sulle tyhmyyden tunne? Ja vasta sitten siinä kohtaa, kun sä sanoit uudestaan bimbo. Niin, ei ole puhuttu mistään urheilusta. Paavokin tykkää käyttää näitä urheilulajeja kyllä paljon, mutta... Niin. No joo, mutta se ei ole sen urheilulajin nimi. Mikä sen urheilulajin nimi on? Pöytätennis. Ping pong. Mutta siis joo. toikin on muuten jännä, että just toi, että jos kuulee jonkun asian väärin ja sitten myöhemmin tajuaa sen, niin siitäkin tulee itselleen tyhmyyden tunne. Ihan kuin se olisi jotenkin tyhmä, että sä oot kuullut tai ymmärtänyt jonkun asian väärin. Ei käytetty niitä termejä, joita minä hyvin ymmärrän, niin tämä on se toisen syy. No niin, Artulan defenssit. Laitan vielä kädet ristiin. Tai tälleen puuskaan. Aika pelottavan näköinen. Joo. Jos tulisi pimeällä kadulla vastaan, niin Kyllä pelkäisin. en edes välttämättä vaihtaisi puolta. Yeah. Yeah. Joo, mä oon tyhmä. Etkö ole? Mutta se tuntuu hyvältä, kun ei tarvitse välittää kenestäkään. No onko tunnetteko te semmoista ihmistä, älkää nyt mainitko mua, mutta niinku sille, että kenet te tiedätte, että vitsi tuo on niinku älykäs. Niinku onko semmoista ihmistyyppiä, joka niinku, ja tässä nyt niinku ei tarvii mainita nimeltä, kun kyllä kaikki mun nimeen tietää, mutta silleen niinku, että niinku, onko se semmoinen asiantuntija-älykkyys just mistä puhuttiin vai niinku jos nyt yrittää piirtää sitä älykkyyden spektriä, että mitä kaikkea siinä on. Siis tää on vaikea kysymys, koska tavallaan niinku, ekana mulla löi pää tyhjää, mutta sitten kun mä rupean niinku miettimään niinku esim. Mun lähipiiriä ja ihmisiä, jotka mun lähellä on, niin siis suurinta osaa niistä mä pidän siis todella fiksuina ja älykkäinä. Mutta sitten taas jossain suhteessa kaikissa on myös se joku piirre, joka tuntuu musta epäälykkäältä, joka just nimenomaan viittasi, että joku saattaa sitten olla vaikka ihan peruna niin kuin emotionaalisissa jutuissa tai niin kuin omassa tunneälykkyydessään tai tällaisissa, joka sitten taas niin kuin mun päässä niin kuin laskee ihmisen niin kuin älykkyyden tasoa, vaikka jossain muussa asiassa ne täyttäisi täydellisesti ne niin kuin raamit. Mutta ehkä se on myös se niin kuin kauneus siitä, että mä en tunne ketään, joka olisi kaikissa älykkyyden määritelmissä älykäs. Ja musta se on tosi mukavaa, koska se olisi liikaa vaadittu yhdeltä ihmiseltä. Tai silleen. Niin se on aika lohduttava ajatus sillä, että kun menee nukkumaan, niin voi ajatella, että niin joo, kun se on niin idiootti siinä yhdessä jutussa. Ja sitten nukahtaa paremmin. Just tätä mä tarkoitin. No niin. Tätä pilkollisuuden kautta lähdetään. Kato, alaspäin työnnetään, niin ylöspäin päästään. Joo. Kyllähän se niinku, siis jokaisella voimalla on vastavoima. Kyllä. Että jos sä työnnät jotain alaspäin, sitten sä itse liikut ylöspäin. Yin ja yang. Ping ja pong.
Y ja M. Suhkot soppeli Mutta tämä on Aamulla. hauska tämä ylimielinen, niin silleen, että se on niin älykäs, että mun mieli ei pääse siihen, että se mieli on niin niin mun se on. mielen yläpuolella. Totta, mä en olisi ajatellut Eli se on tota niin termiä. ihan ylikylän jätkiä Niin. tai naisia tai ihmisiä. henkilöitä, Niin. koiria. Mm. Koirista tulee välillä kyllä semmoinen olo, että tuo koira on älykäs. Kun katsoo sitä silmiin, niin toisista koirista tulee semmoinen olo, että joo. Siis tulee ihmisistäkin, kun sä katsot okei, joitakin ihmisiä. Joo, sama pätee koiria ja ihmisiä. Onko meillä enempää älykkyydestä? Sittenhän me vähän jo sivuuttiinkin tätä, mutta on niinku nimenomaan tämä arkiäly, tämä niinku street smart. Street smart. Mitähän se nyt niinku selittää? Se on niinku arjen selviytymisen helpottamista niinku vaan sillä, että tajuaa tai ennakoi asioita. Musta tuntuu, että tossa mä oon tosi hyvä, mutta ongelmaksi tulee taas se, että mä oon tosi laiska. Että välillä mä tajuan sen, että okei, näin kannattaisi tehdä, koska tää olisi ehdottomasti fiksuinta, nopeinta, helpointa ja tehokkainta ja halvinta. Mutta sit se laiskaminen on sieltä sellainen, Voltataan. Niin, tämä on tavallaan niinku itsekuri versus siinä äly. mä en oo Niinku hyvä. sille, että onko siinä niinku mitään korrelaatiota, että niinku voihan tosi älykäs ihminen olla myös tosi taipuvainen hedonismiin ja niinkin taipuvainen, että elämä ei pysy niinku yhtään käsissä. Siis toi olen minä. Okei. Hedonismi on vienyt minut aivan alamäkeen. Olin entinen Ennen älykkö, en- nykyinen. Anonyymit hedonistit. Hyvä minä. No niin, Arttu puhuu. No, sieltäkin se nistit tulee. Joo. Joo. Että tarkoitatko sä, Paavo, vähän niin kuin uusavuttomia ton arkiälyn kanssa? Että niin No no, kyllä se- uusavuttomilta puuttuisi Kyllä se siinä samalla tontilla on. Joo. Mutta minusta uusavuttomuudesta puhutaan vähemmän kuin... Siis se oli ehkä semmoinen muotisana tuossa Joo. 10-5 vuotta sitten, että Joo. silloin niinku puhuttiin uusavuttomuudesta. Jos ei osannut Mutta jotain tavallaan juttua, ehkä nyt se on muuttunut niinku syrjäytyneisyydeksi Siis vähän niin kuin. Mulla on teoria. Oho. No niin, Ja tämä on lauloo. älykäs teoria. Tämä oli sitä aikaa just ennen kuin nuo älylaitteet pumpsahti nyt tosi yleiseksi joka taloon, niin sitä ennen oli hirveästi uusavuttomia ja vanhukset sai haukuttua niin kuin nuoria sillä. Kyllä. Niin jotenkin yhtäkkiä se on vaan niin kuin humpsahtanut pois, Joo. kun tarvii apua tämä Mac-kompuutterin kanssa. Tämä ei tulosta tätä sivua. Niin, siis ehkä se, siinä tapahtui se murros, että niin kun tietokoneet ja älylaitteet kotona ei ollut niin merkittävässä roolissa. Että jos sä niin oot hyvä niiden kanssa ja harrastat niitä, Niin niin se ei se merkinnyt on mitään. niin hyödytöntä. Niin. Mutta sitten kun printeri ei toimi, niin se uusi avuton Jonne sieltä tulee ja painelee pari nappia, kuule. Nehän printtaa niin ihan 3D-juttuja nykyään ne printerit. Niinpä. No se ei Jonne fiksu. Joo. Hauska. Niin, koska nykyään kännykälläkin ei tarvitse niinku osata käyttää hellaa, uunia, pesukonetta, kun kaikki löytyy palveluina kännykistä. Niin ja ehkä siinä oli niinku just se, että jos sun astianpesukone meni rikki vuonna 70, niin se oli vielä semmoinen niinku tosi mekaaninen laite, että sä käytännössä niinku päättelemällä pystyt korjaamaan sen. Ja Mutta sitten kun sinne tulee niinku mikropiirit ja muut mukaan, niin se kotikutoinen korjaus ei oikeastaan niinku, tai se vaatii niinku paljon enemmän laitteistoa. Siinä kohtaa pitäisi tietää, miten Pitää ne osaa- suprajohteet toimii. pitäisi osata lukea jollakin tietokoneella sitä Niin, laitetta ja ymmärtää siitä. Tässä tuli tämmöinen varoitus, että niin että kun niinku, jatka. Painanko minä tästä, että jatka? Tässä on peruuta ja jatka. Ja minä haluan tehdä, että painanko minä nyt jatka vai peruuta? ja sitten sä painat ne kaikki napit läpi ja sanot, että en ole koskenut kyllä mihinkään. Oi, että pitäisikö tämä valjastaa Niin, että- aina kun tulee. Että voisiko sen uusavuttomuuden ottaa niinku uudelleen käyttöön Niin. silleen, että niinku vanha hyödyttömyys. Burn! Shots No, fired. tää on tämmönen milleniaalin tuska niinku silleen, Totta. että tässä se nyt Kosto. tuli silleen, Joo. että te
osaatte sen oman. Mutta me osataan meidän osaa. Niin, ja silleen, että se meidän on nyt niinku se, mikä määrää. Mutta pakko kyllä myöntää, että on mäkin tässä viime aikoina soitellut tonne vanhemmalle väestölle, että hei, miten tämmöisessä asiakasakannassa kannattaisi mennä se. Hirveästi puhuin murretta siinä. Liittyykö rahaan? On ollut myös rahoituksiin liittyviä substansseja tässä, mutta myös semmoiseen niin kuin arjen, kahdoin tätä tiettyä ainetta tähän tiettyyn tekstiiliin, olisiko pikavinkkiä vai katonko Googlesta? No joo, siis on mullakin tuommoisia, niinku, annetaan semmoinen, niinku, kun joskus puhutaan niinku kokemuksesta, että sille, että mä tiedän, että tämä ihminen on käynyt läpi paljon juttuja. Että sille, että sieltä voisi saada semmoisen, niin kuin Googlesta löytyy kyllä tieto, mutta sieltä löytyy semmoinen tiedon lisäksi semmoinen niin kuin näkemys, tekijyys, kokemus siitä jutusta. Niin, ikään kuin, tae siitä, että tämä toimii. Niin, koska kyllähän niin kuin internetissähän on kaikenlaista tietoa, että jos se tulee se väärä tieto siitä vastaan ja sä oot hyvin vastaanottavaisella tuulella ja unohdat lähdekritiikin, niin sitten se on menoa. Niin. Mutta siis kyllähän niin internetistä löytyisi varmaan ohjeet myös sydänkirurgiaan, mutta jotenkin en lähtisi tekemään silti. No ei sitä oikein varmaan löytyy, mutta löytyisiköhän oikeasti niin kuin johonkin kunnon sydänkirurgiseen toimenpiteeseen netistä tietoa? Aivan varmasti. Kyllä mä veikkaan, että YouTubessa joku opetusvideo on siitä. Niin kuin, ja kirjallisuuttakin ihan mahdottomasti. Mutta Niin. jotenkin kuitenkin en lähtisi kotona kokeilemaan. Niin. Riippuu kenellä. No se on vähän niin kuin sillä, että yritätkö korjata jonkun laitteen kotona opetusvideon avulla, niin sille vähän riippuu. Vai ostatko vaan uuden? Sille riippuu monesta jutusta. Vai Mutta Niin, ammattilaisenko pitäisi tämä hoitaa? Niin, että kuitenkin. niin kuin riskihän siinä otetaan, kun itse lähdetään korjaamaan. Joo, ehdottomasti. Usein kannattaa se pääkytkin laittaa ensin pois päältä, totta kai. Että. Niin. No mutta ehkä älykkäät ihmiset siinä kohtaa tajuaa, että sydänkirurgia ei kannata tehdä. Se kuulee ammattilainen, se maksaa aivan malta, että tämä kannattaa lähteä itse tekemään tästä. Kuule, haet apteekista kuule siltä takavarastosta, et katso kuule, niin joo, no niin tämä lehti aivan kuule Niin. tämä varkauteen olin kohta. Herra jestas. Dab. 3. kausi käynnissä. Woohoo! Älykkäästi aloitettu. Joo. Voidaanko me nyt tälleen jälkikäteen miltä, niin koota, että miltä tuntuu nyt taas puhua pitkästä aikaa tällä kokoonpanolla? Siis hyvältä. Ja siis kuulijoillekin tiedoksi me tehtiin tällainen niin kuin kevyt puolen vuoden tauon jälkeen. Mä oon nähnyt teitä kumpaakin ehkä kerran tässä viimeisen puolen vuoden aikana. Joo, ei ole hirveästi ollut asiaa. Ei, niin me otettiin nyt tämmöinen niin kuin viikonloppuretriitti täällä Tunturi-Lapissa. Tunturi-Lapin sähköalueella. Joo. Siis meidät sponsoroi tänne Lapin matkalle meidän salainen sponsori, Joo. ja joka maksaa meille rahaa ihan hirveästi. Niin sä voit tehdä samalla tavalla. Joo. Tilinumero Ja- löytyy Ja jaksokuvauksesta. kyllä mä haluan palata vielä tähän alun kysymykseen, että pitäisikö vai eikö meidän pitäisi ottaa semmoinen älyjen mittely. Koska kyllähän paremmuusjärjestys aina niin selkeyttää asioita. Se on täysin totta ja se ei luo minkälaista kilpailua. Niin, Oh. voit kertoa, kuulija rakas, että haluatko meiltä älymittelyn? Tai itse asiassa vielä parempi. No. Kerro, että kuka. Niin, mekin, että äänestys Ja, olisi aika kova. ja No kyllä, sen voi myös tehdä tuonne Instagramsiin. Kyllä, Rakas kyllä. kuulija, meidät löytää jostain syystä Instagramista ja TikTokista. ja pyydämme puolueettomia ääniä, että jos tuntuu siltä, että nyt äänestetään kaveria, niin kyllä me se tiedetään. Joo, Mulla alkoi jännittää aika paljon. joo. Mullakin kyllä tuli. Unohtakaa. Siis munhan kaverit kuuntelee tätä tosi vähän, kun ne ei pidä tätä kuin älykkää. Mun kaverit kuuntelee hetkinen, mitä se kertoo. No joo, niin, kaikki kaverit äänestäkää mua. No niin. Ensi viikolla uusi jakso perjantaina ilmestyy. Jausa. Sitä odotellessa. Joku pieni. Pitäisikö joku pieni älykäs heittää tähän? Hei, minkälaista älykkyyttä tämä niin on, jos heittää runoja loppuun jaksoissa? No kyllähän se semmoista niinku luovuutta Niin. niinku antaa ilmi.
Ja kyllä luovuushan on yksi täydellinen älykkyyden muoto, mikä me jätettiin tästä käsittelemättä. Joo. Mutta se ei ole oikein älykkyyttä. No on semmoinen boksi ulkopuolelta ajattelu. Sehän niin on niinku se, parasta älykkyyttä. se on sitä tulevaisuuden älykkyyttä, mitä Ja niin tässä kaikki täysin tarvitsisi. puolueellisesti me puhutaan, me ollaan kaikki sen taideyliopistossa tavanneet toisemme. Tässä on oma lehmä taas ojassa. Aina siellä se. Se on kyllä kovaa menemään ojaan Niin se mä mietin. oma lehmä. Ja sitten mä mietin kanssa sitä, että kun se aasi menee sillä sillalla, niin onko se silta sen ojan yli? Niin, että se lehmä oli vaan niin tyhmä, oma lehmä oli niin tyhmä, että ei tainnut käyttää sitä siltaa. Ja sitten se aasi fiksusti vaan vetelee siinä sillalla. Älykkäämpi olento siis. Niin, mutta joskus aasin selkä katkeaa, mikä lähtökohtaisesti Vai ei ole hyvä kamelin? asia. Kamelin. Onko se kameli? No onneksi se ei ole siellä ojassa. Selkä poikki. 2 kyttyrillä ojaan pohjalla. Huhhuh. Sitten harmittaisi. Joo. Joo. Mitenhän menee semmoinen runo? Mulla on vaan aloitus. No aloita. Pari. Voi ei. Älyhoi. Miten se käly voi? Miten minä olen nyt täällä? Ei kai nyt voi pihalle mennä tällä säällä. Ainakin pitää ottaa sateen varjo. Mikähän on sen arvo? En tiedä. Laitan sen pääni päälle, ettei pääni kastu. Varo koiran kakkaa, ettei siihen kukaan astu. Minä tallustelen vain. Minne olin menossa? Ei tätä voi muistaa itse. Onneksi olen älykäs. Ja menen tätä teitse. Hirveän pitkä tämä vitun tarina. Loppuu tämä lorina. Pahvolla on kapina ja Artulla on säpinä se Sabina Särkän kanssa.